mä löysin tämän Roofitin aurinkopaneeli, joka on integroitu. Se oli niin kuin melkein ainoa mahdollisuus tuohon heinäkuivurin kattoon sillä tavalla, että mä saan sieltä edelleen sitten lämpöä talteen sieltä alta. Ja samaan aikaan niin tosi mielenkiintoinen asia, että pystyy niin kuin 2 asiaa samassa paketissa, että uuteen rakennukseen katto ja sitten aurinkopaneeli. Oikeastaan heinäkuivuri oli se lähtökohta, mitä aloin tekemään, koska kuivan heinän tuottaminen on meidän olosuhteissa melkein mahdotonta ilman tällaista kuivuria. Eli päivät kesässä ei riitä, se on normaali kesä. Ja sitten oli tarkoitus käyttää kuivausilmaan tuolta katon alta otetaan talteen kuivausilma, niin sen lämmittämistä. Kuivurissani on iso sähkön tarve, niin se kanssa puolti sitä, että aurinkopaneeli on se ratkaisu siihen. Nyt on aloitettu ensimmäinen kuivauskausi ja tämä vuosi näyttää nyt siltä, että on sateinen vuosi tulossa, niin sateettomat päivät jää tosi vähäiseksi, niin nyt todella lupaavalta näyttää. Meillä on tarve omalla tilalla noin 250 tonnia ja tällä kuivaamolla me pystytään kuivaamaan 500 tonnia kuivaa heinää. Ja ilman tätä kuivuria niin pystyttäisiin tekemään kuivaa heinää noin 10% siitä määrästä. Eli se on jos halutaan kuivaa heinää tuottaa, niin ihan ehdoton tämä kuivausrakennus. No, jos on iso sähkön tarve maatilalla, niin kuin meillä tässä, meillä on ratsastuskoulu ja talleja paljon, niin siellä on sähkön tarve iso ja lämmitykset sun muut toimii sähköllä. Ja sitten myös tämä kuivaamo kokonaan sähköllä, niin silloin ehdottomasti kannatan, että pitää olla aurinkopaneeli. Ja myös samaan aikaan niin se on ekologinen tapa tuottaa omaa sähköä.